Henrik Onninen, mikä kotipeli runkosarjassa? Summaa vähän tätä kulunutta runkosarjaa yhden. No, huono startti tietty. Sen jälkeen pistettiin vähän valmennusta uusiksi ja sitten ruvettiin vähän pelaajatkin pelaamaan sen jälkeen. Sitten on mennyt ihan mallikkaasti, mutta nyt on ehkä vähän viime aikoina ollut vähän heikompaa suorittamista tuon pelikannan. Miten oma kautesi mielestäsi sujunut? Onko mennyt odotuksiesi mukaan? No, ei ole ehkä ihan odotusta mukaan mennyt. Että kans aika haastava alkukausi itsellä ja sitten tossa noin ehkä vasta tuon loukkaantumisen jälkeen niin nyt on ruvennut peli kulkea vähän paremmin. Ei ole ihan putkeen. Sillä on vaihtunut pelikaverit tuossa jonkun verran vierellä ja vaihdellut sentteri ja laiturin tonteilla. Minkälaista se on ollut, kun ei ollut semmoista pysyvää kenttää nyt hetkeen tuossa? No tietty, on se vähän haastavaa sillä, että joutuu aina sopimaan uusia juttuja ja näin, mutta siihen on sopeuduttava ja totta kai pelipaikkakin vaihtuu siinä välillä, että sentteri laituri, niin se on vaan yritettävästi sopeutus siihen. Mutta pystyt moneen? Joo, näin on tarkoitus. Eilen numeroiden valossa tiukka ottelu, mutta KK hieman hallitsi peliä vai miltä tuntui jäällä? No joo, näin se varmasti oli, että ei kyllä ollut parhaimmillaan. Jouduttiin puolustaa aika paljon ja pitkiä pätkiä. Sitten ei meidän hyökkääminenkään ollut kovin tuottavaa, että yksi maali vaan saatiin. Hallissa rupesi olemaan aikamoista meininkiä siinä, kun haettiin tasoitusta pelin lopussa. Tämä on varmaan sitä tunnelmaa, jota joukkoja haluaa nähdä tänäänkin hallissa, toki ilman sitä, että joudutaan hakemaan tasoitusta. Joo, totta kai. Että itse justiinsa itse asiassa eilen, niin siinä kun oli 10 sekkaan jäljellä ja hyökkäyspää aloitus, niin mietin, että oli aika siistiä, että kun oli oikeasti varmaan kaikki hallissa mukana. Että niin, tuli ehkä vähän mieleen siitä taas, että itse on kuitenkin kokenut se 2019 kevään huuman täällä näin, niin tuli ehkä vähän fiiliksiä jopa siitä. Miten se pelaajana vaikuttaa, kun on tuommoista pauhua, niin tuleeko siitä vielä se pieni ekstra? No kyllä, siitä tulee ilman muuta. Että kyllä sitä niinku tarvitaan ja toivottavasti saadaan tänäänkin sit samanlainen meininki ja sitten tuleviin peleihin. Niinpä. Hyökkäyspäässä on tosiaan ollut vähän hankalia pelejä. Miten siellä päästäisiin paremmin niille maalintekosektoreille? No mun mielestä ihan vaan voitaisiin nyt lähteä liikkeelle taas siitä, että mitä ollaan tehty hyvin. Että pelataan paljon kiekkoa viivaa ja mennään sinne maalille, että saadaan niitä vähän likaisia maaleja. Ja sitten sen jälkeen kaveri joutuu purjeisiin, sit rupeaa tulemaan niitä hienompiakin juttuja sinne, että pystyy sen jälkeen yrittämään, että lähdetään simppeli kautta. Tänään vastasi Saipa. Saipalla ei käytännössä ole enää panosta, mutta varmaan sielläkin halutaan päättää kausi positiivisissa merkeissä. Minkälaista Saipaa odotat? No, heillä on paljon nuoria ja lupaavia varmasti kokoonpanossa, että kuulemma on luisteluvoimaa paljon joukkueessa ja uskon, että aika vapautuneesti voivat pelata, että siellä uskon, että näytöhaluja riittää nuorilla pelaajilla. Saipaa vastaan ollut 2 tappiota ja 1 voitto tällä kaudella. Onko siellä jotain erityistä mieleen näistä peleistä? No ei nyt kauheasti muista mitään erityistä, mutta justiinsa muutamat huonot fiilikset kisapuistosta, että tuo turpiin tullut, että tänään lähdetään sitten sitä hakemaan sitten niin sanotusti kääntöä sille. Parempaa fiilistä. Joo. Mitä siltä eiliseltä nyt parannetaan tänne? No, ensinnäkin voi ihan parantaa sitä syöttämistä ja sillä niin pelin avaamista, että saataisiin vähän kiekkoa liikkeeseen ja pystyttäisiin pysyä siinä vähän pidempiä jaksoja, että eilen ei ihan hirveitä hyökkäysmyllyjä ollut, että jos pystyttäisiin pysyä vähän kiekossa paremmin ja hallitsemaan sitä pelirytmiä. Tässä kun on joukkueen kanssa keskustellut, niin huomaa, että sitä sarjataulukkaa ei ihan oikeasti sujuta, vaan keskitytään siihen omaan tekemiseen. Eikö se tosiaan pyöri yhtään mielessä, että kuka siellä playoffsissa on? No ei varsinkaan niin kuin tuossa aikaisemmin, että nyt ihan viimeiset pelit niin sitten ehkä vähän ruvetaan katselemaan, että niin kuin, miltä se näyttää ja tällainen näin, mutta ei ole kyllä aikaisemmin tullut ihan hirveästi katseltu. Kiitos Henrik Onninen ja ei muuta kuin tsemppiä peleihin. Kiitos.